Tiedä, että oi, Devils vuodelta 1971 ja ohjaajana kuka muukaan kuin Ken Russell ja pääosissa kuka muukaan kuin Oliver Reed. Ai saatana, tää kertoo semmoista keskiajan luostari, mikä kirkkoyhteisöstä sitten, mitä Oliver Reed sitten pyörittää siellä ja nussii kaikkia naisia ja käyttää ehdottomasti niin kuin uskontoa omiin tarkoitusperiinsä ja sitten joku kusimuna kirkonmies tulee vittuilleen silleen, että hekin haluaa oman siivunsa tällä ja sitten ne niin kuin julistaa tämän vääräuskoiseksi, koska ne ei saanut rahaa. Ja jotain tällaisia, tämmöistä kirkollista juonittelua ja oikein tämmöinen kristinuskoa rienaava elokuva. Devils on ehdottomasti kovaa tavaraa ja mun mielestä yksi parhaista brittiläisistä elokuvista, mitä on konsanaan tehty. Ihan mahtavaa niin kuin set design ja mahtavat näyttelijät ja raakoja kohtauksia kyllä. Niin raakoja kohtauksia, että tää oli peräti neljästi Suomessa kielletty elokuva teatterissa. Tässä oikein lukee, mulla on Elonetti tässä auki, niin se lukee oikein niinku isoilla kirjaimilta. Elokuva on raaistava ja omia vaikuttamaan mielenterveyttä vahingoittavasti. 71 tullut päätös. Yritettiin valittaa korkeimpaan hallinto-oikeuteen asti, mutta ei auttanut. Devils on ja pysyy. Tai no ei nyt enää, mutta oli sitten aina 2001 sen elokuvan sensuurin kumoamisen asti. Todellakin Suomessa kokonaan kielletty. Ei ole koskaan näytetty Suomessa televisiossa, ei elokuvat. Tai no tietysti sen jälkeen 2000-luvulla sitten on ollut erinäisiä elokuva-arkiston näytöksiä ja tällainen. Mutta virallista levitystä Suomessa ei ole koskaan ollut, eikä ole DVD:tä. Ja tää on semmonen elokuva, Devils, merkittävä elokuva. Ja siis niinku yksi niinku, ehkä niinku traagisimmista tapauksista elokuvahistoriassa, nimittäin Warner Bros. Omistaa tämän elokuvan oikeudet. Ja tää DVD taitaa olla ainoa DVD-julkaisen, tää BFIn julkaisu, mitä tänä päivänä vielä enää tästä on, tai siis toistaiseksi on. On pitänyt tuoda Blu-raylle, mutta Warner Bros. On sanottu, että ei vittu, ette saa lupaa, tätä ei meinaa julkaista. Siis niillä on joku ihme, tää on niitten, semmonen niinku piikki niitten lihassa Warner Brosilta, että tää mikä tässä on, tämä brittiläinen BFI-julkaisu, niin sehän on siis brittien elokuvatarkostamon sensuuri, BBFC:n sensuroima versio 71 vuodelta. Ja siis vielä tähänkään päivään mennessä sitä leikkaamatonta versio ei ole näytetty, paitsi hyvin harvoilla elokuvafestari reissuilla tai elokuvafestari niin kuin kerroilla on pyöritetty se leikkaamaton versio. Eli toisin sanoen Warner Brosilla on tämä leikkaamaton versio holvissaan, mutta he ei halua ikinä julkaista sitä. Tästä puuttuu se The Rape of Christ, missä ne nunnat sitten panee sitä Jeesus-krusifiksiä. Ja sitten toinen kohtaus, missä Vanessa Redgrave sitten masturboi palaneen miehen sääriluulla sitten. Ja oli siinä jotain muitakin kohtauksia. Hyvin raffia settiä kyllä tässä. Mutta siis leikattunakin tämä on hyvin raffia settiä. Ehdottomasti 5/5. Ja siis jonain päivänä toivon mukaan tämä leikkaamaton versio saa Warner Brosilta siunauksensa ja me näemme 4K Ultra HD:na sitten Devils. Tää ei sinänsä ole yhtään huono julkaisu tää BFI, tää on kahden levyn versio ja täällä on tämmönen iso booklettikin sitten Devilsistä. Joo, mutta niin kun toistaiseksi mennään tällä sitten, suosittelen ilman muuta. Sitten hei, Sonny Jibaa! Ui. Tässä on 3 elokuvaa, Golko 13 ja sitten Bullet Train ja Virus. Golko 13 ja Bullet Train on tullut mun mielestä 88 Filmsiltä Blu-raylle, mutta Virus odottaa edelleen vuoroaan. Siis Virus on mun mielestä yksi erittäin hieno elokuva, siis japanilaisen Toho-yhtiö, jos en väärin muista, tuottama elokuva. Japanilainen filmi, missä on paljon länkkärinäyttelijöitä on. Ja idea on siinä se, että semmonen flunssa leviää ympäri maailmaa. Semmonen influenssa, joka sitten tappaa niinku 99,99% maailman väestöstä. Ja loput selviää sillä lailla, että ne muuttaa napajäätikölle sitten. Ja kunnes käy ilmi, että on ollut maanjäristys sitten, tai on tulossa maanjäristys Washingtoniin ja siellä oleva automaattinen ohjuspuolustusjärjestelmä tulkitsee sen ydinräjähdykseksi ja lähettää näin ollen kaikki ohjukset sitten Venäjälle, joka sitten puolestaan vastaa automaattinen järjestelmä samalla lailla. Ja yksi näistä kohteista sitten näistä maaleista on tämä
asema, missä nämä ainoat selviytyjät sitten asuu, että mitenkään. Hieno elokuva, ja kerrankin täytyy sanoa, että tämä länkkäriversio, lyhyempi versio, on mun mielestä todella paljon parempi. Se on erittäin paljon synkempi. Siitä puuttuu tämä niin kuin epilogi ja prologi, mikä sitten vähän ehkä laimentaa tämä elokuva iskua kyllä. Että ilman muuta me kaivattaisiin niin kuin Blu-ray tai 4K-julkaisu, missä nämä molemmat versiot sitten olisi samoissa kansissa. Toistaiseksi ainoastaan se pitkä japanilainen versio on julkaistu tällä DVD:llä. Ehkä sitten on joku toinenkin DVD. Ja sitten sitä on se huonompi, se tosi halpis DVD, mikä on täyskuvalla, mutta ei sitä pysty katsoa. Et pitää nähdä laajakangaskuvalla ja kunnon kuvalla. Mutta niin kun, sitä ei ole vielä julkaistu sitten. Se löytyy, se lyhyempi versio löytyy sitten Suomessakin, oli VHS:llä. Ja se on filmi, joka on tullut monta kertaa katsottua. Suosittelen ehdottomasti 4/5 filmi. Ja sitten 4/5 filmi on todellakin Bruce Lee tähdittämä ja ohjaama Ninja Strikes Back. Heti alkuteksti niin kun rippaa suoraan Jumalan kautta Way of the Dragonia, Enter the Dragonia. Musiikki on melkein sama kuin Enter the Dragonin Lalo Schifrinin biisi. Ja tää filmi ei pelleillä, nimittäin Bruce Lee työskentelee, kuulit oikein, Bruce Lee, niin hän työskentelee mafiamiehille ja joutuu sitten vankilaan. Ja sitten kun se pääsee vankilasta, niin se saa muistaakseni tehtävän, että se pitää joku miljardöörin tytär vapauttaa huumeliigan käsistä. Ja ei se nyt sillain niin kuin mikään kauhean monimutkainen juoni ole. Nimittäin Bruce Lee pitää huolta, että vähintään 2 minuutin välein aina lätty lätisee kyllä. Ja on typeriä pehmopornokohtauksia tässä. Esimerkiksi se, missä Bruce Lee kävelee kadulla ja välileikataan, kun ne joku ranskalaiset äijät kuvaa pehmopornofilmiä, niin kun se menee sinne pornotoimistolle, missä sitten yllättäen tulee tappelu, missä Bruce Lee hakkaa yhtä isoa mustaa äijää, niin kuin se on karateiskuilla, sellainen on, niin kuin tällainen, niin kuin, mikä tää nyt on, niin hakkaa suoraan päähän niin, että pää halkee. No ei nyt sentään, mutta kuitenkin jostain syystä tässä suomalaisessa versiossa nämä raaimmat kohtaukset, esimerkiksi pään irrottaminen ja sydämen irtirepiminen ja röntgen kohtauksessa, missä niin kuin näytetään röntgen kuvassa, kun luut menevät rikki, niin ne on tässä tallella, mutta tämä on silti 2,5 minuuttia leikattu, että en suosittele jotain semmoista. Ja tämä on, tietääkseni tämä brittiläinen DVD on widescreen kuvalla ja on jopa leikkaamaton versio. Ainakin huomattavasti pidempi kuin toi suomalainen versio. Ja on kaikkea heittotähtiä ja nutsikoita näkyy tässä. Että en usko, että se on leikattu. Paljon tissiä. Dick Randallin tuottama, jos se sanoo sulle yhtään mitään, niin tiedä se, että se on niinku roskafilmin tae kyllä. Ja Bruce Leehän muistetaan, se on se äijä, hullu äijä, hullu opettaja, joka Biisesissä yhtäkkiä, joka myös oli Dick Randallin tuottama, hyppää sieltä. Anteeksi, söin vähän huonoa sushia, että sori kun kävin teidän päälle. Se vaan oli pakko tulla vierailemaan siihen Biisesiin. Se ei sovi siihen yhtään, mutta I love it. Ja siis ehdottomasti 4/4 on Ninja Strikes Back ja klassikko ninja-kuva kyllä siinä. Sitten, kun ninjoista kerran on puhe, niin oi juman kautta Mats Helge, Ruotsin oma poika perkelee, ruotsalainen ninja-elokuva, tai oikeastaan tää on Tanskassa muistaakseni kuvattu, The Ninja Mission. 5 minuuttia saksittu VHS:llä. Tässä on mun tietääkseni ainoa DVD-julkaisu, eli ruotsalainen julkaisu on tässä meitsillä. Ei ole Suomi-subeja eikä mitään muita, ei ole mitään subeja tässä, paitsi ruotsalaiset subit, siellä puhutaan englantia. Niin joukko ninjoja sitten tekee jotain, en muista mikä se juoni oli, näissä on aina, yleensä se juoni on se, että niinku on salainen kaava pöllitty ja se halutaan takaisin hinnalla mihin hyvänsä. Mutta niinku tässä on aika paljon gorea, että siis ammutaan niinku räjähtävillä nuolilla ihmisiä, niin ne räjähtää palasiksi ja sillä ei ihme, että tää joutui kokonaan kieltoon ja sitten videolla pahasti saksituksi. En missään nimessä hyvä elokuva, mutta ninja-filmi entusiasteille ihan must see kyllä tämä Ninja Mission. Oi, Mats Helkeltä tuli myös elokuva Blood Tracks, juman kautta. Blood Tracks ja harvinainen DVD taitaa olla tää. Tässä on nimittäin tämä CD:kin myös. Easy Action. Kyllä, tässä elokuvassa on semmonen ruotsalainen bändi, jonka nimi on Easy Action. Ne on mennyt johonkin vuorille kuvaamaan
tota, musiikkivideoa ja sitten siellä vuorilla asuu tämmönen kannibaaliperhe ja sitten ne alkaa vainoa sitten tätä Easy Action -bändiä siellä, joka ne ei mitään muuta tee. Ne ei todellakaan mitään näyttelijä tätä Easy Action -porukkaa ja ne, siis ne ei mitään muuta tee kuin panee bändäreitä ja sitten ne yhtäkkiä, hei, täällä on kyllä jotain pahasti vialla täällä, että mitä vittua täällä tapahtuu täällä. Käsittämätön elokuva, mutta niin kun mulle on näin sanottu, että tää, varsinkin tämä versio, missä tämä CD on, niin tämä on kulma superharvinainen, mutta tota noin, niin mistähän pitystä mä tämän tilasin? Ei mitään muistikuvaa kyllä, mutta niin, tämä on ollut varmaan 10, ainakin varmaan 15 vuotta mun hyllyssä kyllä. Olen katsonut sen peräti 2 kertaa kyllä, hyvä filmi kyllä. Tota, ei ole Blu-rayta, en tiedä tuleeko Mats Helge-elokuvista Blu-rayta, todellakin pitäisi tulla. Ja oliko se niin sitten, mä joskus väitin väärin väitin, että War Dog oli Mats Helgen elokuva, mutta ei ookaan. Tää on kans jotenkin skandinaavista alkuperää, että tota, written by Björn Karlström ja Daniel Hubenbucher. Ja Björn Karlström on ohjannut tämän. Tässä on mulla tota War Dog, hieno sliparillinen saksalainen DVD. Tää on vähän niinku tämmönen Universal Soldierin esiaste. Tässä on tämmösiä ilmeettömiä ja tunteettomia konemaisia tappajia, jotka sitten ampuu ihan sikana porukkaa. Ja tässä on helvetisti collateral damagea niinku oikeesti. Mä joskus tilasin niinku ihan randomilla, jos muistat se on play.com, niin tilasin sen brittiläisen DVD ja sit mä katsoin, tää on ihan vitusti leikattu. Sitten Saksan Amazonista löytyi leikkaamaton Unterschnitt-versio kyllä ja jumalan kautta tässä niinku veri roiskuu niinku ihan sikana näissä aktion kohtauksissa ja niinku sanottu siis niinku sivulliset lapset ja mummelit ja papat saa luotia tässä kun nää äijät pahtaa menemään niinku ympäriinsä, huvipuistossa ammutaan ja nakkikioskilla ammutaan vai mikä huoltoasema se on. Tää pitäisi katsoa ajattomasti uudestaan pitkä aika siitä, kun viimeksi on War Dogin kattonut, mutta tietäkää, että semmonenkin kummallisuus löytyy, tämmönen Scandi Action tai Saksalais Action, mitä se nyt on. Hei, sitten Vinegar Syndrome tietysti on monta kertaa ollut Videotalk-kanavallani puheenaiheena. Eli tota no, niin, menkää tilaamaan Videotalkia, tilatkaa myös tämä kanava, jos et ole vielä tilannut. Mutta he ovat julkaissut tosi paljon DVD:nä. Nehän aloitti julkaisutoiminnan 2013, niin eniten julkaisi DVD:tä siinä alkuaikoihin, mutta nykyään pelkästään Blu-rayta ja 4K:ta pistää pihalle. Mutta monet näistä DVD:istä on kyllä niin kuin loppuun myyty, kuin myös tämä In Search of the Bigfoot ja Cry Wilderness 2 Drive-in Classics Bigfoot-filmiä kyllä. En muista, mutta hei, Bigfoot on aina Bigfoot. Ja mulla oli tässä pari muutakin harvinaista out of print Vinegar Syndrome. Ostin muuten yhdeltä kanavan katsojalta ostin tämän huutonetistä. Lust for Freedom. Tää taisi olla joku Troma Studion levittämä. Hauska naisvankila elokuva kyllä, missä kans ammuskellaan aika paljon. Tässä lukee tää Distribution Lloyd Kaufman sitten, että directed by Eric Lozil, että en sitten tiedä kuka se on, mutta muistaakseni hauska grindhouse-meininki on, ja todellakin out of print, että vaikea löytää kyllä näin. Sitten täältä tulee, tässä on vasta todella harvinainen setti, tää on tupla feature, Murderous Intent ja Fright House. Nää on näitä Vinegar Syndromen, missä lukee toi Exploitation TV. Niillä oli silloin, tästäkin on varmaan jo ainakin reilusti yli 5 vuotta, kun melkein 10 vuotta, kun meinasi, että niillä on oma striimauspalvelu, Exploitation TV, ja kun siihen liittyi ennen kuin se aukesi, niin sai, siis tilaajalahjana sai, niin kuin vain näille alku, tai siis näille ennakkotilaajille tuli pari, tuli DVD:nä, tuli se toi Executioner Part 2, tai se oli Blu-ray, ja sitten tuli DVD:nä tää tämmönen double feature, Murderous Intent ja Fright House. En todellakaan muista kummastakaan elokuvasta mitään, mutta niin kun, on todellakin harvinaisempaa Vinegar Syndrome -settiä. Tässä on tää label on GoGo 2. Mä en muista mistä tää GoGo tulee, mutta tää on vaikea löytää todellakin, eikä löydy Blu-rayta kyllä.
Sitten toiseen levittäjään siirrytään tästä suvereenisti, nimittäin Mondo Macabro. Mun tietääkseni ei ole vielä Veng Vengistä Blu-ray-julkaisua For Your Height Only. Eli siis jos et vielä, tai jos sulta jäi edellinen jakso katsomatta tätä samaa videosarjaa, näissä minä käyn läpi DVD-julkaisuja, josta mun tietääkseni ei ole Blu-ray-versiota, mitkä ovat harvinaisia. No, tätä saattaa saada jopa uutena vielä Amazonista, en ole varma tällä hetkellä, mutta kuitenkin Veng Veng on, antaa suomalaisen kasetin puhua omasta puolestaan. Veng, nimittäin tässä mulla on For Your Height Only, 003,5, erittäin lyhyt. Elikkä Veng Veng on maailman lyhyin filmitähti, se on joku mitä 60-senttinen jätkä, joka sitten on tässä luonnollisesti salainen agentti, jolla on kaikkea gadgetteja, rakettireppuja ja kaikkea semmoista. Se potkii vastustajien armatta munille ja pokaa kaikki muijat kyllä, luonnollisesti. Veng Veng voi nähdä myös tämmöisessä elokuvassa kuin Rat Man, josta muuten just tuli Caldronilta Blu-ray, se pitää varmaan tilata. Tää on todella harvinainen tää Home Video Presents, tää suomalainen kasetti kyllä. Mutta tässä oli Veng Veng For Your Height Only lisäksi myös Bruce Lee, taas Bruce Lee, elokuvassa Challenge of the Tiger. En nyt muista kauheasti tästä filmistä, mutta tässä taisi olla se kohtaus, missä Bruce Lee joutuu härkätaistelemaan ja sitten se lyö suoraan härkää päälakeen, niin näytetään röntgenkuvassa, kuinka härän kallo menee tohjoksi. Ei onneksi oikeasti, mutta hauskasti tehty se. Veng Veng seikkaili myös semmosessa elokuvassa kuin Invisible Kid, mitä en ole muuten koskaan nähnyt, että se täytyy jossain vaiheessa kyllä katsella. Ja Veng Vengistähän tehtiin dokumentti, että Looking for Veng Veng, sitäkään ole ikinä nähnyt, mutta ehdottomasti tutustumisen arvoinen kundi on tämä. 003,5, erittäin lyhyt. Pysytään vielä Mondo Macabrossa ja nyt tulee, oi jumalauta, ihan sika hyvä leffa, siis aivan törkeä hyvä, Lady Terminator. Ja tää on niin kuin nimi alkaa antaa ymmärtää, niin siis ihan siis suoraan yksi yhteen James Cameronin Terminator remake, eli Lady Terminator, ainoa vaata se ei ole robotti, vaan se on semmonen yliluonnollisten voimien haltuun ottama nuori nainen sitten, joka kirouksen avulla sitten tulee nykyaikoihin sieltä sitten ja alkaa tappaa kaikkia tyyppejä, ketä sen eteen tulee, ja tässä ammutaan hyvin paljon ihmisiä munille. Miehiä ammutaan munille kyllä, ja lopussa juman kautta sieltä tulee zombi, mikä ampuu laaseria silmistä ja kaikkea. Siis tää on ihan 5/5 elokuva, siis ihan mahtavaa actionia ja raakaa actionia ja koko ajan actionia. Missään ei mitään järkeä, varsinkin nämä kolme amerikkalaista äijää tulee sinne. Ne on niin stereotyyppisiä amerikkalaisia. Totta kai jokaisella amerikkalaisella tietysti on matkalaukussa nämä sinko ja utsi mukana ja tällä. Ja sitten ammuskellaan. Ja Lady Terminatori, sitä ei mikään teho, sitä voi räiskiä vaikka kuinka paljon. Veriset skuipit paukkuu vaan menemään. Totta kai tässä myös on Lady Terminatorin silmänrassauskohtaus, missä se korjaa vaurioitunutta silmää ja näin. Yökerhokohtaus löytyy ja tää on uskomaton filmi. Ja ilman muuta tästä, hei Mondo Macabro, niin please, tehkää tästä 4K Ultra HD, se olisi niin sikakova. Mä ostan sen ihan varmasti day one kyllä, jos tulee Lady Terminator 4K, vittu. Ui. Sitten Mystics in Bali. No niin, Mystics in Bali on varmaan ehkä yksi legendaarisimmista näistä tämmöisistä indonesialaisista kauhutaika-elokuvista kyllä, että siinä semmoinen amerikkalainen muija menee Baliin ja sitten siellä tulee kirous päälle ja kuinka ollakaan sitten yhtäkkiä päätä lentelee ulos kropista ja selkärangat vaan roikkuu niissä lentävissä päissä ja tällä. Kaikkea kummallista noituutta on tässä, että se on vähän oma genrensä kyllä tämmöiset aasialaiset noita kauhuelokuvat ja musta magia elokuvat, ja tää on kyllä yksi kummallisimmista niistä. Tää olisi kans semmonen, mikä ansaittis kyllä tulla päivitetyksi kyllä Blu-raylle ja 4K:lle kyllä varmasti. Sitten Mondo Macabrolta Oi, pari priimaa. Tätä mä oon teille katsojat yrittänyt toitottaa, että aina kun haluatte priimaa, sanokaa barry.
Barry Prima. Ja sitten on myös semmonen italialainen näyttelijä, jonka nimi on Barry Primus. Harmi, että nämä kaksi jätkää ei ole ikinä ollut mun tietääkseni samassa elokuvassa, nimittäin se olisi ollut kyllä maailman paras elokuva, tajunnan räjäyttävä elokuva. Mutta any case, Devil's Sword, hauskaa indonesialaista tämmöistä magian sävyttämää karate kung fu -roskaa, missä soturi joutuu sitten taistelemaan pimeyden voimia vastaan. Mitä siellä semmoisia krokotiilimiehiä tulee vastaan ja kaikkea hullua tapahtuu. Nämä on ihan omaa luokkaansa kyllä nämä indonesialaiset 80-luvun setit kyllä. Ja The Warrior on ehkä se kuuluisampi näistä Barry Prima-tuotannoista. Warrior on nimittäin tulossa Mondo Macabrolta Blu-rayna. Eikä pelkästään Warrior, vaan kaikki kolme ensimmäistä Warrior-elokuvaa on tulossa Blu-raylle. Ja tämä poika todellakin ostaa sen sitten välittömästi tämän boksin heti, kun se saapuu tilattavaksi. Se on taattu ostos kyllä meikäpojalta kyllä. Vittu Warrior. Mutta tää ilman muuta Devil's Sword kaipaisi myös kyllä niin kuin Blu-ray-treatmenttiä kyllä, koska niin kuin, nää on vaan kyllä niin kuin oikein huikeita settiä kyllä. Jälleen kerran, tässä on ehkä vähän aikaa, kun tässä on muuten jostain syytä kaksi. Tässä on tämmönen dokumentti Destination Jakarta. Joo, se oli muuten hyvä dokumentti. Tää on Virgins from Hell, eli naisvankila-elokuva Indonesiasta. 79 minuuttia. Ohjaus on Akui Anwari. Ja pääosissa on Enny Beatrice, Jenny Laila Sagita. Nää on hyviä aina nää indoneesit nimet. Mutta vuodelta 87 joukko muijia on vankilassa ja ne pakenee sieltä. No se ohjuksilla varustettu moottoripyörä ja kaiken näköistä ammuskelua on siellä lopussa sitten. Kovaa settiä kyllä ja ihan just omiaan, mikä pitäisi tulla kyllä Blu-raylle. Sitten Final Score! Jälleen kerran pysytään Indonesian puolella. Aritzal, perkele, kaikkien verenjanoisten sankari, aikamme legenda Aritzal. Mistä helvetistä se taas kohkaa siellä, sitä sinä mietit siellä. Mutta Aritzal on semmoinen indonesialainen ohjaaja, joka ohjasi uralla on varmasti 80 elokuvaa tai jotain semmoista. Sillä on hirveä määrä krediittejä IMDb:ssä. Hän on kuollut varmaan 10 vuotta sitten kyllä. Mutta niin kun nämä ehkä sen kiinnostavimmat filmit, nekin mitkä on tullut länkkäreihin asti, niin nämä on kyllä täyttä toimintaa, vailla mitään järkeä. Tässä elokuvassa Final Score. Chris Mitchum näyttelee semmoista äijää, kenen perhe tapetaan sitten, ja sit se lähtee ympäri kaupunkia selvittämään sitten, tai kostamaan heille, että ketkä on siellä takana, ja se tekee semmoista listaa, että Donald, Henkky, mitä kaikkea nimiä siinä olikaan siinä listalla, mutta käsin kirjoittaa niitä ja menee ympäri kaupunkia, joka paikkaa mihin se saapuu, niin hänet yritetään ampua. Se menee puhelinkioskiin, niin joku yrittää räjäyttää puhelinkioskiin. Siis tää on pelkkää actionia kyllä, ja kidutuskohtaus oli, ja siis tää on ihan mahtavaa settiä kyllä, niin kun mä en voi enempää painottaa, ja on muuten saakelin siisti tää miksikä tätä edes sanotaan, molokantinen DVD-kotelo kyllä. Täällä muuten sisällä oli joku tämmönen pieni bukletti tästä. Tää on semmonen kuin OMG Entertainment, joka on, mä en tiedä onko se tää peräti ainoa niitten julkaisu, mutta ihan harrastelijavoimin tehty julkaisu kyllä. Nää on just tämmösiä nää leffat, että ei löydy edes niinku, siis videomasteri on varmaan parasta, mitä tämmöisistä yleensä löytyy, mutta toivottavasti toivoa on, siis Aritzalin suhteen, nimittäin olen pistänyt ennakkotilaukseen Mondo Macabrolta juurikin näiltä samalta tyypillä, nimittäin on tulossa sitten Aritzal-elokuva, filmi, jota en ole koskaan nähnyt, mikä on kuulemma mukaan kohtalaisen hullua, niin Special Silencers, olen tilannut tämän elokuvan. Jos siitä löytyy filmimasterit tai semmoisen masterin, mistä voidaan tuottaa Blu-ray, niin varmastikin myös Final Scoresta tulee semmonen masteri. Toivottavasti tulee. Mutta hei,
tässä oli kaikki tältä erää sitten, että niin kuin, kerro mulle, mikä näistä oli sun mielestä kiinnostavin. Meinaan, vittu, tässä on kovaa settiä kyllä. Tässä vielä on paljon, puhutaan se ensi jaksossa vielä paljon vielä noista Aritzalista. Mulla on vielä paljon Aritzalia ja paljon muutakin herkkua tässä, että ei kannata heittää kirvestä vielä kaivoon. Saakeli sentään. Mutta oikeasti kiitos, kun jaksoit katsella tämän harvinaisten DVD:n pienen katsauksen. Ja toivotan sinulle oikein hyvää loppupäivää. Katso tästä tämä video seuraavaksi sitten. Te Ninja Mission ja Aritzalia on siinä lisää kyllä. Mitäs lisää? Oh my god, oh shit.